No niin, me olemme jälleen kerran täällä. Elokuvan entiset pertit, tulevat ruunepertit, mutta nykyiset elokuvan ekspertit. Ja yleisön pyynnöstä, kyllä, olemme jälleen kerran puhumassa Walter Hill, eli Valtteri Kukkulasta. Ja aloitamme siis tämän sikermän tällä kertaa semmoisella elokuvalla Hard Times, eli toisaalta nimeltään Street Fighter, tai sitten suomenkielisen nimeltään Haastaja. Tai sitten, kuten Espanjassa sanottiin, El Luchador. El Luchadores. Joo. Eli tämähän on siinä mielessä sopiva aloitus, koska tämähän oli Walter Hillin ensimmäinen ohjaustyö. Kyllä. Joo, eli sitä ennenhän toi Valtteri Hilli oli tehnyt ton Sam Peckinpahin kanssa duunia, käsikirjoitusta ja apulaisohjaajan duunia. Getawayssa hyvinkin, kyllä. Joo, kyllä. Ja tosiaan pikkuhiljaahan tuossa alkoi sitten tämän Peckinpah-oppivuosien jälkeen myös tämä sitten, no ei pelkästään itse elokuvan tekeminen, mutta siis tosiaan alkoi myös tämä niin kuin tuottajana toimiminen ja tosiaan sillä sarallahan myös Walter Hill sitten menestyi ihan kiitettävästi. Joo. Mutta ennen sitä vuonna 1975 tärähti sitten ensimmäinen ohjaustyö eetteriin ja siinä näkyy tosiaan tämä Peckinpah-historia siinä mielessä. Täällähän nähdään tosiaan ei pelkästään Peckinpahilta tuttuja kameratrikkejä, hidastuksia, leikkauksia ja muuta vastaavaa, mutta myös sitten James Coburn, Strother Martin nähdään siellä myös nämä Peckinpah-vakionaamat vähän myös tukemassa tätä debyyttiohjausta. Ja tietenkin sitten Charles Withon Bronson. Herra Charles Withon Bronson. Eli tämähän sijoittuu 1920-luvulle ja 20-luvun lama-aikoihin. Ja siinä Charles Bronson näyttelee tämmöistä Janie-nimistä äijää, joka sitten saapuu tässä alussa kaupunkiin. Kiertolaista, kyllä. Junan tavaravaunussa matkustelee kaupungista toiseen. Ja sitten Janie sattuu olemaan saakelin kova nyrkkimies, eli helvetin hyvä nyrkkitappelija, ja sehän törmää sitten tähän James Coburnin esittämään Spede. Pikku ja Spede. Joo, ja hyvin nopeasti ne löytää sitten yhteisen sävelen, että koska Janie on saakelin hyvä hakkaamaan ihmisiä kehässä, niin sitten Spede ottaa sen sitten vähän niin kuin talliinsa. Se Spede on vähän tämmönen niin kuin koijariäijä. Tappelupromoottori, eli toisin sanoen laittomia paljasnyrkkitappeluita, rahasta lyödään vetoja ja tälleen, että tuon kyseisen laman aikaa oli näitä kaikkia tämmöisiä harrastuksia, millä ihmiset pyrkivät pitämään itseensä leivän tyngässä kiinni. Ja sitten ne, joilla oli rahaa, niin ne lyö vetoa siitä. Kyllä, sitten, ja sielläkin varmasti vedon lyöjistäkin iso osa paikan päällä semmoista tyyppiä, että siinä on 50-50 mahdollisuus, että minun raha tuplaantuu tänään, että juurikin tätä opportunismia. Ja siinähän sitten Charles näkee, että Speed ei ole kovinkaan hyvä työssänsä. Hän on itse asiassa aika surkea siinä ja menee sitten ehdottamaan tämmöistä, että mulla on taskussa kokonaiset $6, että mitä jos tehdään diili, että järkkää mulle matsi ja mä lyön nämä $6 vetoa siitä, että mä voitan sen matsin. Tosiaan ei mitään, Charles astuu kehään ja ykkösellä tumppaa se äijän matalaksi siitä samaan tein. Ja tosiaan tästä tämä bisnesyhteistyö sitten alkaa pikkuhiljaa hedelmöitymään. Joo. Ja tyypillisen kehätappelu eri elokuvan perinteitä kunnioittaen. Tämähän niin koko ajan isoina nämä piirit. Että ei sinne käy siellä maaseudulla tai siellä rämekansan keskuudessa tappelemassa. Ne ei suostu tietenkään maksaa ja ne käy sitten väkivallan perimässä tai Janie käy väkivallan perimässä sitten palkintorahansa sieltä. Ja sitten siellä on se vähän isompi promoottori sitten vähän samanlainen kuin tämä Janie, paitsi sitä jostain syystä ei Janie vaan tämä Speedy, ja jostain syystä Janie ei tykkää sitten tästä kundista, ja siinähän tulee sitten vähän tämmöistä niin kuin, tiedätkö, eturistiriitaa siinä sitten. Joo, ja siis tämähän on hirveän hauska elokuva siinä mielessä, että vaikka tämä on tämmöinen tosiaan toiminta-elokuva, draama-elokuva, millä sitä nimellä nyt haluaisi kutsuakaan, niin tämähän on periaatteessa noudattaa urheiluelokuvan treittejä siinä suhteessa, että tosiaan niin tämähän on käsikirjoitettu juuri sillä mentaliteetillä, että syy minkä takia sitten tämä Bronsonin Janie, niin tosiaan se yhdessä kohtaa vaan se yksinkertaisesti viheltää pelin poikki, että okei, nyt mä en tappele enää. Miksi? Koska mulla on 2 tonnia taskussa, tää riittää mulle, minä jatkan matkaa eteenpäin ja elämä oli tässä. Mutta siihen on tosiaan käsikirjoituksessa on kirjoitettu ovelasti, tai ei ovelasti, vaan tosi älykkäästi sitä, että
siellä on taustalla koko ajan tapahtunut vähän niin kuin istutuksia ja nyt niitä ruvetaan lunastamaan, että syy minkä takia ne pystyy järjestämään kalliin ottelun on se, että Speedy ottaa mafia-velanperijöiltä helvetimoisella korolla törkeän laina, että se voi lyödä vetoa sillä ja sit paljastaa, että sillä on uhkapeliongelma ja kaikkea tämmöistä, että se homma niin kuin kasvaa koko ajan sitä pistettä kohden, että okei, nyt tulee se lopullinen lunastus, mikä on sitten niin kuin perinteisessä toimintaelokuvassa vähän niin kuin tämmöinen lopputappelu, mutta sitten tämä on myös niin kuin urheiluelokuva, eli se ei ole varsinaisesti mikään lopputaistelu, se on vaan matsi. Ja siinä on, vaikkei nyt niin kuin viralliset säännöt, mutta tiettyjen tämmöisen nyrkkeilijöiden koodin mukaiset säännöt, katutaistelijan koodin mukaiset säännöt on siinä. Se elokuva alussa sanotaan, että on olemassa vain ja ainoastaan yksi sääntö, ja se on se, että jos sä oot maassa, niin sua ei potkita. Niin kuin joka ikinen kerta, kun joku vetää sua niin lujaa turpaa, että putoat kanveesiin, niin sulle pitää antaa se aika nousta sieltä, ja jos haluat sinne jäädä, niin sitten jäät. Niin, joo, kyllä. Joo. Ja siis tässä on sellainen niin kuin hyvä, vähän niin kuin seesteinen elokuva tämä, että niin kuin, tämä ei niin kuin yritä, vaikka tämä on vähän niin kuin prekursor niin kuin jollakin, jos puhutaan vaikkapa Enter the Dragonista, tai no itse asiassa Enter the Dragon tuli vähän aikaisemmin, mutta sanotaan vaikka hyvin tyypillinen tämmöinen 80-luvun toimintaelokuva, tämmöinen kehätappeluelokuva, 90-80-lukujen klise, niin tämä on vähän niin kuin prekursori niille, mutta niin kuin tämä ei ole, mun mielestä tämä ei tee mitään spektaakkelia näistä taistelusta. Ei todellakaan. Vaan niin kuin mun mielestä nimenomaan tämän elokuvan keskiössä ja sydämenä on niin kuin nimenomaan tämä Janie ja Speedin välinen ystävyys tässä. Tai semmoinen niin kumppanuus. Niin, kumppanuus, semmoinen niin kuin vaikea kumppanuus tässä. Ja myös tämmöinen niin kuin, tiedätkö, jäyhät miehet, niin kuin, tiedätkö, Janie on tosi vähäsanan, totta kai, koska se on Bronson. Se vaan niin siinäkin yhdessäkin kohdassa dumb. Kun Speed rupeaa vähän keulimaan ja sillä on seuraamuksia, niin ennen kuin ne seuraamukset tapahtuu, se vaan tokaa se dumb. Niin, dumb, ja lähtee meneen. Niin kuin, joo. Siis tässä on älyttömän hyvin käsikirjoitettu elokuva kyllä. Ja siis sellainen niin kuin, hiljaisuudesta tehdään niin kuin, dialogia. Kyllä. Tässä, mun mielestä. Walter Hill ei itse käsikirjoittanut tätä kokonaisuudessaan. Se oli viimeistellyt sen kässärin, mutta tämä oli tosiaan... Se onkin screenplay, oli based on johonkin. Joo, se on niinku story by Brian Gindoff and Bruce Henstel. Samat kaverit on kirjoittanut screenplay ja sitten Walter Hill on ilmeisesti vähän niin viilannut sitä konteksia. Doktoroinut varmaan. Kyllä. Ja sehän ei ole mikään niin kuin, tai myöhemmin siitä tuli vähän tämmöinen treitti, että kuuluisasti myös sitten alkuperäisen Alienin käsikirjoista, että on hyvin paljon doktoroitu sitten David Gaylerin ja sitten tuon Walter Hillin toimesta, mutta se onkin sitten jo ihan eri tarina. Joo, tosiaan vaikka tämä ei ole nämä action-kohtaukset ole ehkä tämä elokuvan se niin kuin, periaatteessa se sydänveri tässä, mutta niin kuin, sitten ne on mun mielestä hyvin tehty. On, todella siistejä. Ja tosiaan se, että niissä on älytty myös se niin kuin maailman sisäinen tarinan kerronta. Että niin kuin se, että se ensimmäinen fighti tulee, niin se on oikeasti se, että Charles tulee ja vetää yhden kerran nekkuun ja kaveri putoo siihen ja kiitos mun rahat. Joo. Ja sitten se, että niin kuin, niissä ei ole musiikkia. Ei ole mitään salamaleikkausta, hyvin vähän oikeastaan edes lähikuvia, että niin kuin siinä puhuttiin siinä filmin aikana, että niin kuin, vähän niin kuin semmoinen maalauksellinen tyyppi, että hyvin niin kuin, siis paitsi että siinä on ne taistelijat on siinä niin kuin, ruudulla, mutta niin on myös se koko yleisö ja miljö, missä näitä käytiin. Että jotenkin musta tuntuu sellainen hirveä niin kuin, hirveä tunne siitä, että tai hirveä tunne, mutta tunne siitä, että Walter Hill on halunnut kertoa näillä kuvilla siis sellaista maailman kuvaa. Kyllä. Että minkälainen paskaset ringit ja tämmöiset. Ja nämä, missä ne taistelut käydään, niin sehän on ensinnäkin ollaan siellä rämeellä. Kyllä. Sitten ollaan siellä joku tehdas, missä on monta kerrosta. Se on siinä keskivaiheella se tehdastappelu ja sitten se viimeinen fightti käydään siellä nimenomaan oisteripakkaamalla. Miksi just oisteripakkaamo? Se oli sen pääpahiksen niinku frontti. Joo, mä tiedän, mutta siis se voisi olla mitä tahansa muuta. Niin. No oli New Orleansissa, jossa se on iso business. Plus onhan se esteettisesti tosi mielenkiintoinen. Ja siis ei mulle tule yhtäkkiä edes mitään muuta leffan kohtausta mieleen, mikä sijoittuisi osteripakkaamollekin. No se. Ja siis siinä viimeisessäkin fightissa on se, että kun se on tosiaan käydään nyt tämän mafiosot on siellä yleisössä, jotka on lainannut sen rahaa. Sitten on tämä pääpahis, joka on ostanut sen Speedin lainan ja tosiaan Speedi itse ja sitten tosiaan Charles ja sitä se vastustaja siinä.
Niin sekin tosiaan, että se tappelu alkaa isolla laajalla kuvalla, joka on ylävinkkelistä kuvattu ja ne vähäsen vaan niinku pikkusen vaan sparrailee siinä keskenään ennen kuin alkaa ensimmäiset lätkyt sitten osumaan ja se kamera silti pysyy siinä, että siinä ei, meillä on eeppinen lopputaistelu. Tähän on tämä elokuva kulminoitunut ja tämä nyt on se, millä se kaikki lunastetaan. Ja sitten se kuvataan tolleen todella rauhallisesti ja todella paremman termin puhuttaisiin niin kuin aikuismaisesti siihen nähden, että selvä, siinä on nyt 50+-vuotias äijä mätkii toista 50+-vuotiaista äijää ja onhan tässä nyt isot rahat kiinni ja näin päin pois, mutta Kaiken kaikkiaan tämä on tosi minimalistinen elokuva. Niin. Ja siis, mutta myös siis, tämä on hienosti tehty siinä mielessä, että tämä näyttää tosi uskottavalta tämä maailman kuvaus tässä. Että mä uskon, että tämä sijoittuu 20-luvulle New Orleansiin. Kyllä, juurikin näin. Se täytyy sanoa, että ehkä näin kliseistä väittää, mutta mun mielestä New Orleans tässä on yksi merkittävä hahmo kanssa. On joo, siis ylipäätään tämähän on miljöö, mihinkä Walter Hill palaa urallansa useammankin kerran. Tämä tosiaan niin kuin Louisiana-meiningit ja Bayout ja Deltat ja tosiaan New Orleansit ja tällä viisiin. Niin hauskaa sinänsä, että Walter Hill itse ei ollut todellakaan kotoisin tuolta päin, vaan siinä on saatu vaan hyvä tuommoisen miljöön tosiaan kärpäsen purema ja se näkyy todella vahvasti se estetiikka juuri näissä elokuvissa. Tämä on se universumi, missä nämä ihmiset elää ihan normaalisti ja ne interaktivoi siinä universumissa normaalisti. Että sä et niin kuin missään vaiheessa epäile sitä, että no nyt siellä on näyttelijät New Orleansissa, koska miksipä ei, vaan että siinä on joku syy. Kai se on sitten ollut nimenomaan jotenkin näissä hommissa jotenkin tunnettu näistä laittomista kehätappeluista, mistä minä tietäisin. En mäkään osaa sanoa, onko näin ollut kyllä. Että mä en tiedä, onko tässä mitään tosiperää tällä, mutta yhtä kaikki viihdyttävä elokuva kyllä. Ja mä tykkään tosi paljon James Coburnista tässä. Ja totta kai Bronsonista tykkään tässä, että Bronson on vaitonainen oma itsensä. Ai niin, ja tässä myös Jill Ireland nähdään Bronsonin love interestinä tässä. Eli kaikkihan tietää, että se oli sen aikainen Bronsonin vaimo sitten oikeasta elämästä. Kyllä. Ja mä haluan erityisen shoutoutin antaa tässä elokuvassa taas kerran Strother Martinille. Joo, se on myös loistavaa, että se on se lääkäri. Joo, nimenomaan tämä niin oppiumiin koukussa oleva lääkäri. Ja tosiaan, miksi asioiksi haluan Strother Martinin alleviivata on nimenomaan se, että tässä jos missä elokuvassa näkyy taas kerran se, että vaikka kyseessä on legendaarinen niin kuin luonnennäyttelijä, niin silti tässä se ehkä näkyy mun mielestä parhaiten, että Strother Martinilla, vaikka se luonne on aina vahvasti läsnä, niin silti ne hahmot on aina todella erilaisia ja hyvin rakennettuja. Että kun se on tässä se tosiaan hyvin heiveröinen ja vähän anteeksi pyyntelevä, mutta silti todella älykäs lääkäri, joka sitten hoitaa näitä kehätappelijoita. Vähän. No okei, mä en Wild Bunchin ulkopuolella kauheasti osaa mainita rooleja, mutta niin kuin, se tosi hyvin sopii tähän, mitä se vetää tässä. Kyllä, no siis ne on just se aikaisemmin mainittu Cool Hand Luke, missä näytteli sitä. No siinäpä olisi. Kun puhuttiin tuossa filmiä katsoista, semmoisia puolia ja toisia, että mitä toinen ei ole nähnyt, niin siinä olisi yksi. Ei kun heti, siis se vankilahomma. Joo. Mä sen on. No niin. Joo, mutta joo. Kyllä mä oon aina tykännyt tästä leffasta, vaikka tää nyt ei ole ehkä siis semmonen niin taisteluorientoitunut elokuva kuin esimerkiksi Van Damme, Kickboxer tai Bloodsportti. Mutta tässä on jotenkin niinku hyvä tunnelma, hyvä tämmönen body-meininki ja uskottava maailmankuvaus. Ja mun mielestä Bronsonin ihan niin kuin ehkä jopa niin kuin Bronsonin Milan, mitä se nyt menee. Joo, tää on niin kuin samalla aikaa kombinaatio siitä, että sille annetaan tämmönen machomies mehustelurooli, että se saa oikein olla Charles Bronson, mutta samaan aikaan sille annetaan materiaalia, mitä ei huono näyttelijä voisi vetää, vaan että se oikeasti joutuu tekemään töitä silläkin osastolla ja niin kuin herran elokuvia nähneet ihmiset tietää, niin silloin kun Bronsoni sitä hommaa tekee, niin se on ihan huippu, aivan huippu. Siis tähän voidaan taas mainita mun mielestä se, että Bronson ei välttämättä ole niin kuin maailman paras näyttelijä, mutta sillä on aivan älytön screen presence ja se karisma, ja siis kun se saa oikeanlaisen roolin siinä, ja sitä oikeasti huvittaa tehdä se, niin se on ihan niin kuin parhaimmistoa omassa luokassaan kyllä. Se ei syyttä niin kuin Bronsonilla on niin kuin Bronsonin maine. Juurikin näin. Joo. Kyllä, mä annan kyllä helposti 4 tähteä tälle filmille. Se on ihan täysin samaa mieltä. Joo, että
Tämä on tosiaan, vaikka tämä kuuluu niin kuin Walter Hillin parhaimmistoon, niin tämä ei kuulu siihen niin kuin kärkiparhaimmistoon. Siellä on niitä vitosenkin leffoja löytyy, mutta onhan tämä nyt ihan saatanan hyvä. Joo, ja se täytyy myöntää, että siis niin kuin mieti, debyyttiohjauksena niin kuin aika pretty damn good. Pretty damn good, ja tosiaan se, että tulevat elokuvat todisti sen, että, että ei ollut ihan vaan onnenkantamoisesta kiinni, että ei ollut tämmöinen, hei, debyytti onnistui tosi hyvin, kaikki loput sen jälkeen onkin sitten vähän mitä on. Joo, ei todellakaan, vaan niin kuin tästä se vaan paranee. Aika sitten, lailla, kyllä. Ja tosiaan mitä tuossa katseltiin IMDb:stä, niin tosiaan 75 tullut tämä, niin aika lailla sinne no siis 48 tuntia asti, niin joka vuosi yksi leffa ja kaikki aivan saatana hyvin. Niin onhan se nyt oikeasti, ei kovin moni siihen pysty, että no vähän vajaa se 10 vuodessa niin työstää semmoisen niin kuin 6 tosi hyvää elokuvaa. Joo. Mutta tässä kohtaa me hypätään sitten vuoteen 79, eli sitten mennään The Warriorsin pariin sitten. Kling, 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 kling. Todellakin Warriorsit tulivat Come Out and Play sitten vuonna 1979. Ja hei, me ollaan aikaisemmin tehty tästä videota. No ei Jere ollut siinä mukana, mutta on aikaisemmin video tossa, että linkki on tossa nyt siihen, jos haluat sen katsella. Mutta siis tää on niin hyvä leffa, että ei tästä nyt voi liikaa puhua kyllä. Ei, ja siis kyllähän tämä on Walter Hillin uralla semmoinen kulmakivi, että tästä pitää puhua. Että just kun pääsin sanomasta, että kyllä niitä vitosen leffoja siitä tulee, niin tämä on. Mä voin jo tässä vaiheessa sanoa, että 5 tähteä. Joo, ja siis perustuu kirjaan Sol Jurikin kirjoittamaan The Warriors-novelliin. Ootko siitä lukenut koskaan? En ole lukenut, en. Joo, mutta tässä on tää Arrow-videon 4K, mistä silloin viimeiskin oli puhe, mutta siis tässä on hyvä pitkät pätkät selitetty siitä novellista ja kaikkia näitä eroja tällä. Ei se ihan yksi yhteen ole kyllä tällä, mutta siis ihan omassa lajissaan tämä The Warriors on kyllä sitten uniikki teos, eli hyvin yksinkertaisesti tämmöinen kujanjuoksu sitten New Yorkin paskaisilla kadulla, kun Warriors-niminen jengi Coney Islandilta saapuu sitten keskustaan New Yorkissa ja siellä on semmoinen jengikokous ja joku ampuu sitten jengijohtaja Cyruksen sitten ja kaikki sitten luulevat, että Warriors on tämän verityön takana ja heitä sitten aletaan jahtaamaan sitten. Selviytymistaistelua päästä takaisin Coney Islandille. Kyllä. Ja ojetaanpa itsestäänselvyydet alta pois, minkä varmasti aika moni siellä jo tietää, mutta tämähän siis perustuu tämä alkuperäistarina Kreikan mytologiaan. Nyt unohtui tarkistaa tämä alkuperäisen tarinan nimi, mutta tosiaan se, että tämä on tuotu tämä vanha story nyt sitten tosiaan tämmöiseen urbaaniin, moderniin, silloiseen moderniin ympäristöön. Ja mikä tässä yksi semmoinen mun mielestä erittäin iso niin kuin valttikortti tässä elokuvassa on se, että tämä on osattu tehdä todella hienosti silleen liikkuen fantasian ja realistisen elokuvan niin kuin rajamailla. Et tapahtumat on kaikki realistisia niin kuin siihen nähden, että siellä ei lennetä viitoissa ja supermiehinä ja tälleen, mutta sitten tosiaan se, että ne on niin absurdeja ne tapahtumat, että se menee sinne fantasian puolelle. Ja siis niin kuin tämä on voisi sanoa, että tämä on aika sarjismainen elokuva. Ja tuossa kun katseltiin tätä, niin mun mielestä hyvä vertauskohde on tässä seuraavan vuoden sitten John Carpenter-filmi Escape from New York. Vai tuli se 81? 81 muistaakseni. Mutta kuitenkin näissä muista hyvin paljon samanlaista. Tämmöinen öinen tunnelma, öinen New Yorkki. Jengejä, kummallisia jengejä. Syntikkamusat pauhaa. Syntikkamusa, eli tässä muuten oli saman musatekijä. Barry DeVerzon oli myös tehnyt Hard Timesia ja tähän on tehnyt kanssa. Mieti kuinka erilaiset musiikit näissä. Ja mieti kuinka erilaisia leffoja nämä kaksi on, niin kuin vaikka silleen, kun 4 vuotta välissä sitten. Kyllä. Niin. Mutta niin kuin siis, ja mä tossa kun katselin taas jälleen kerran tää, niin siis jotenkin kummallisesti siis nämä The Warriors-jengin tämä kommunikaatio, onko sä kiinnittänyt siihen ikinä huomioon? Se on semmoista hyvin niin kuin stoalaista, ja siis menkäämme sinne, te menette tuon. Mä pystyn jotenkin kuvittelemaan, niin kuin, tiedätkö, nämä niin kuin puhekupliksi. Kyllä. Siis niin kuin, nämä voisi olla niin kuin sarjakuvastrippejä ja puhekupla siihen päälle, ja ne sanoisi ihan saman asian siihen. Se, että sarjakuvissahan on, niin kuin klassisessa sarjakuvan muodossahan on se, että ne puhekuplat ja dialogi, ne on enemmän niin kuin käytännössä katsottuna hyvättei one-linereita. Niin samanlaista dialogia se on tässä, että se on koko ajan vähän niin kuin one-lineria,
mutta silti muokattu semmoiseksi niin kuin käytäväksi keskusteluksi. Ja sitten esimerkiksi tämä, kun Warriorsin johtaja nyt jää sitten sinne alkuperäiseen Central Parkiin, kun muut jengiläiset luulee, että tämä on se murhamies ja sitten tosiaan Warriorsin pitää ruveta tekemään sotasuunnitelmaa, että miten tässä päästään himaan, niin sehän käydään tyyliin todella yksinkertaisilla ja lyhyillä repliikeillä, että että nyt tehdään näin. Joo, kuka sussa teki pomo? No, minä olen War Chief, vai millä nimellä ne kutsuu sitä. Jos ei se kelpaa, se on bring it on. Kyllä. Että aletaan tappelemaan siitä sitten. Ja myöskin se, kun ne menee sinne New Yorkiin, ihan alkutekstijaksoissa, niin siinähän on hyviä lyhyitä kommentteja. Mikä on tää homman nimi? Siis niin ikään kuin ne olisi justiin niin kuin sarjakuvassa niin kuin puhekuplia. Tämä ajatus, tämä ajatus, tämä ajatus. Sä ymmärrät sitä täysin hyvin tämän niin kuin pohjajuonen tässä ja mihin tämä menee. Ja siis tämä on hyvin yksinkertainen elokuva kyllä, mutta niin kuin helvetin hyvin tehty kyllä. Teknisesti joo, niin kuin, sanotaan näin päin, että tosiaan tässä on niin kuin yksi totta kai merkittävimmistä elementeistä tuohon tekniseen toteutukseen tulee aina ekana itselle mieleen, että Andrew Laslon kuvaus. Jumalauta, aivan niin kuin törkeän hyvin kuvattu ja siihen kun yhdistää tätä Peckinpahin oppipojan leikkaushidastusmentaliteettia, niin siitä saadaan semmoinen kombinaatio aikaiseksi, että sulla on pitkiä, hitaita kohtauksia, missä ei niin kuin periaatteessa tapahdu muuta kuin vaan kasvatetaan koko ajan jännitystä. Ja sitten kun se räjähtää jengitappeluksi, joka kestää sitten jonkun vaan 2 minuuttia, niin se on aivan helvetinmoisella sykkeellä, todella nopeilla leikkauksilla, mutta selkeällä kuvaamisella. Joo, kyllä. Että sitten siinä kameran takana oikeasti on tyyppi, joka ymmärtää, että miten nämä kuvat rakennetaan, että niistä saa jotakin tolkkuakin, kun alkaa niin kuin napsumaan. Joo, ja siis semmoinen kuvakerronnollisuus on mun mielestä niin kuin hyvin modernia verrattuna tähän Hard Timesiin. Ja siis tämä ei ollut ollenkaan huonosti kuvattu eikä mitään, mutta tuntuu, että tämä on niin kuin enemmän menneisyyttä. Kun sitten taas tullaan moderniin aikaan, tai no NS, siihen aikaan moderniin aikaan, mutta niin kuin siirrytään pikkuhiljaa 80-luvulle. Ja siinä niin kuin tämä visuaalinen kerronta ehkä ottaa niin kuin etusijan siinä sitten tässä tapahtumien kulussa, tai siis niin kuin ylipäänsä elokuvakerronnassa, että siitä tulee koko ajan tärkeämpi ja tärkeämpi tässä. Leikkaus, kuvaus, valaistus, kaikki. Ja tietysti Barry Devorsonin musiikki sitten. Kyllä. Ja siis tosiaan juurikin tämä, että just tyyli Warriorsit piileskelee varjoissa siellä jossakin kadulla ja sitten poliisiautot ajaa ohi, että punaiset siniset valot valaisee ne kasvot sieltä pimeydestä. Kaikkia tämmöisiä niin kuin todella kasariesteettisiä asioita, mutta vuonna 1979, eli niin pikkuhiljaa siinä on haisteltu uusia tuulia. Ja nämä nyt ei varmaan ainoita esimerkkejä, siis Warriors ja Escape from New York, mutta niin kuin mun mielestä tämmöisillä elokuvilla luotiin sitä pohjaa sitten, mistä esimerkiksi The Terminator ottaa sitten tyylinsä. Selkeästi. Ja niin kuin lyö sen sitten siihen semmoiseen kuvakerronnan niin kuin perinteeseen. Ja sen takia meillä on monta niin hyvää filmiä sitten 80-90-luvulta sitten. Kyllä. Niin. Että niin kuin näin vaatimattomasti voisi tämmöisen perinteen sanoa. Ja hei, se pitää myös, nyt kun minä muistan tässä, niin tästähän tehtiin sitten 2006 vai 2008 vuonna se... 2005 tämän mukaan. Niin, 2005 vuonna tehtiin tämä Director's Cut, joka on surullisen kuuluisa siitä, että se lisää täysin turhia juttuja siihen, että siinä esimerkiksi lisätään niin kuin siihen alkuun semmoinen animaatiopätkä, mikä selittää, että hei, tämä muuten perustuu tähän kreikkalaiseen mytologiaan tällä. Ja mikä pahinta, niin siihen elokuvan väleihin on, mä en muista, oliko niitä 2 vai 3 erilaista animaatiosegmenttiä niin kuin pistetty. Ja ne kohtaukset erottuu siitä, kun saatanan kipeä sormi kyllä. Kyllä, paistaa silleen, voisiko sanoa, että aika räikeästi läpi. Sitten joku siellä varmaan miettii, että miksi vitussa on niin tehty. Mutta siis sen takia on tehty, että Walter Hillihän silloin aikanaan, kun se teki tätä, niin se oli alunperin suunnitelma, niin kun, että ne lisää siihen nämä animaatiojaksot niin kun alku ja loppu ja sellainen, mihin ne pitikin lisätä, tai mihin ne on niin kun lisätty tuossa. Mutta että ne olisi tehty niin kun sen aikaisella niin kun piirrostekniikalla tällä. Mutta ilmeisesti se oli ollut niin, että siis studio oli sanonut, että ei, ota nämä pois. Että ei me anneta nyt yhtään enempää rahaa tähän. Joo, kallistahan se olisi ollut käsin ruveta piirtelemään niitä ja tälleen. Niin. Ja siis mä sanon, että niin kun, ainahan niin kun valitetaan, tiiäksä, että niin kun, kyllähän ohjaajan pitää saada
niinku tehtyä oma visionsa, mutta mä väitän, että silloin tällöin käy niinkin hyvin, että niinku tuottaja on myös oikeassa. Siis sanotaan näinpä, että siinä on ihan syy sen, minkä takia on olemassa tällainen termi kuin kill your darlings, kun tulee tälle elokuvan tekoon. Ja käsittääkseni tai mitä keskusteltiin tuossa, niin ilmeisesti Walter Hill on myöhemmin sitten nimenomaan disownannut tämän Director's Cutin, että tässäkin levyn takakannessa se ilmaistaan alternative-versio, eli ei puhuta enää Director's Cutista. Ei ole enää Director's Cut, ja mun mielestä nimenomaan tässä Arrowilla, siinä on vähän tuoreempi Walter Hillin toi haastattelu. Siis tää tulee ihan ulkomuistista. Muistaakseni Walter Hill vähän sanoi, että joo, ehkä vähän huono idea oli lisätä. Meni vähän periselleen. Niin, vähän sama kuin tuosta tuli mieleen, tuo näkyy E.T., niin siis Spielbergillä oli sama juttu, että kun 2001 vuonna tuli E.T.stä tuli tää Lucasin innoittamalla tehty tää Redux, eli oli tehty ne pari kohtausta viimeistelty CGI-nä, ja sitten Spielberg myöhemmin sanoi siinä Blu-ray-versiossa, että juu, ei enää ikinä. Ei ollut hyvä idea. Että hänen elokuvia ei enää ikinä muokata jälkeenpäin CGI-nä, että se on ihan soletti kyllä. Tämäkin on mielenkiintoinen siinä suhteessa sen verran tuosta Walter Hill, tai ylipäätään tästä incidentistä, että tässä vaiheessa kumminkin vuonna 2005 niin elokuva on ollut vittu 30 vuotta vanha. Ja miten ihmeessä sen 30 vuoden aikana, sä oot varmasti nähnyt sen elokuvan aika monta kertaa. Sä oot varmasti puinut sen elokuvan läpi aika monta kertaa. Niin miten ihmeessä voi vielä siinä vaiheessa olla semmoinen fiilis, että kaikki kehuu tätä, kaikki tuntuu pitävän tästä. Tää on yleisesti rakastettu kulttielokuva ja menestynytkin semmoinen ja iso juttu kaikin mahdollisen puoli. Miksi sinä menet muuttamaan sitä? Ehkä se on ollut niin kuin jäänyt mieleen ja hän olisi halunnut nähdä sen, mutta kun se ongelma tulee myös siinä, että kun se on 2005 tehty, niin se on 2005 vuoden animaatiotekniikalla tehty. Ja siis se erottuu niin selvästi, että okei, joku on niinku tuhrinut tätä. Kyllä. Että niinku näin. Mutta niinku, joo, mä voin tavallaan niinku ymmärtää sen sillain ohjaajan näkökulmasta, että okei, hän haluaisi, että nyt kun olisi mahdollisuus. Tämä on niin kultti, että nyt me pystytään tekemään tämä, niin kokeilla. Mutta jos aina kun tehdään tämmöistä töhrimistä, niin aina tulisi myös pitää tämä alkuperäinen versio. Tämä ei ole vittu Einsteinin matematiikkaa, tämä ei ole mitenkään niinku paljon pyydetty, ja tää niinku just keskittyy ehkä eniten just näihin Star Wars Special Edition, missä vitussa, miksi te voi vaan pitää niitä, tuokaa takaisin sataan teatterikalkuun, kaikki olisi ihan vitun tyytyväisiä tähän. Ja jos joku varmasti niitäkin tyyppejä, mikä haluaa nähdä tämän uuden version, niin ei saa katsoa sen siitä sitten. Niin, että niinku pitäkää molemmat saatavilla. Niin. Tämä oli tosiaan, ei ensimmäinen, mutta siis tosiaan vuonna 2005, kun tuli se Director's Cut, eli tämä alternative-version, niin aika lailla silloin on tullut myös DVD-julkaisu Warriorsin teatteriversiosta. Ja siitä melkein 20 vuotta meni ennen kuin australialainen Imprint vihdosta viimein julkaisi teräväpiirtona sen teatteriversio. Myytiin Oppiin niin kuin mitä 5 minuutissa. Että ihmiset janoo. Siitäkin meni vielä vuosi eteenpäin ennen kuin Arrow julkaisi tämän 4K:na sitten, että ehkä nyt olisi aika. Ja jos ei vielä selvästi tullut sanottu, niin siis tässä on siis molemmat versiot, että niin joku ei nyt jää niin miettiä, että ei vitsi, että onko tässä se Director's Cut alternative vai mikä tämä on. Mutta siis molemmat versiot löytyy tästä kyllä. Ja niin se pitää olla, että hei, tämä on mielenkiintoista, jos ohjaaja haluaa toteuttaa itseensä. Okei, it's interesting. Hänellä on siihen kaikki maailman oikeus. Mutta pitäkää vain myös se alkuperäinen versio. Ei ole liikaa pyydetty. Niin, ja siis se vielä, mä vähän jankutan vielä pikkusen siitä vielä se, että kun leffa tehdään valmiiksi, voidaan ehkä sanoa, että joo, ohjaajalla, tekijöillä on aina oikeus palata sitä muuttelemaan, mutta mä oon vähän eri mieltä tosta, koska silloin kun se iskeytyy populaarikulttuuriin, siitä tulee tavallaan myös katsojien omaisuutta se, että mä oon sen silloin nähnyt, tämä merkitsee näin ja näin paljon mun elämässä, ja mä haluan pitää sen muisto, että vittu, älkää viekö sitä multa. Niin, siis tosiaan on ihan ok julkaista alternative-versio, Director's Cut-versio, ihan sama mikään, mutta siis nimenomaan, kuten sanottu, pidetään ne alkuperäiset myös sitten saatavilla, että jos nyt on se joku porukka, joka preferoi sitä, niin at least on se mahdollisuus laittaa soittimeen joku muukin versio kuin se, mistä sinä et pidä. Näin on. Ei ole liikaa pyydetty. Mutta summarum, niin kyllä mun mielestä Warriors on tämmönen modernin toimintaelokuvan varhainen klassikko. Kyllä. Kaikki on mun mielestä hyvin tehty tässä siis kuvauksesta lähtien. Mä en oikein tiedä, mitä, jos mulla tulisi mieleen jotain huonoa tästä, niin
En mä kyllä keksin. Niin kuin, siis ainoa niin kuin kritiikki, joka on niin kuin todella isoilla lainausmerkeillä, on se, että kun tässä on käytetty tosiaan, kun tämä on niin kuin periaatteessa kumminkin kuvaa tämmöistä nuorisojengimeininkiä ja tälleensä, niin tosiaan Warriorsit näyttää siltä, että ne on oikeasti 20-vuotiaita. Niillä on finnit naamassa ja näin päin pois. Niitä ei ole maskeerattu mitenkään niin kuin silleen poikkeuksellisen komeiksi ihmisiksi ja tällä viisiin, vaikka nyt tietysti hollywoodilaiset ovat kauniita nuoria miehiä niinkin sanotusti. Mutta tosiaan se, että siihen ei ole ollut sitten ihan liikaa aikaa kaikkeen 2000 muuhun jengiläiseen näin paljon panostaa, että välillä se keski-ikä siellä heittelee vähän yläkantissa ja tälleen, mutta tämä nyt on taas semmosia niin kuin nitpickingejä, että tämän elokuvan immersio kestää sen. Kyllä minä en mieti sitä, mä huomaan sen, kun on nähnyt leffan 1,000,000 kertaa, mutta en mä sitä niin kuin mieti sille, että voi, tämä nyt pilasi tämän kokemuksen, joka on helvetin hyvin kuvattu, kirjoitettu, ohjattu, näytelty. Niin. Joo, ei siis toi on vähän nitpikki kyllä. Mutta kyllä, siksipä sanoinkin ihan suoraan, että vitonen. Tämä on näitä niin kuin vitosen moderneja klassikkoja mun mielestä, että Mä ehkä annan 4,5. Että niinku tää on omassa lajissaan niinku about hipoo täydellisyyttä, mutta niinku ei tää ehkä semmonen leffa, että mikä on mun mielestä niinku semmonen kummisetä kuitenkaan, että niinku, että mennään, mun mielestä 4,5 on oikein hyvä arvosana tällä. Ja tää on semmonen leffa, mikä on hauska aina katsoa uudestaan ja uudestaan. Kyllä. Kestää katsella. Ihan varmasti. Näin. Ja sitten katsottiin tämmönen herkkupallero nimeltä Supernova, ja tässä olikin kyllä hankala leffa hommata, kun tää on jotenkin niin kuin tosi kiven alla tää Supernova, niin kuin Blu-ray on helvetin harvinainen, tätä ei ole kausti missään suoratoistossa. Suomen julkaisua ei ole olemassa. Ei ole. Mutta nythän kävi sillain sitten, kun komiaa kokoelmaa kuvattiin Juha-Matin tykönä tossa, niin sieltä sitten heti hyllystä pilkahti tämmönen Supernova DVD, niin nyt sitten saatiin tää katseluun sitten, ja tämänhän on ohjannut semmonen herra kuin Thomas Lee. Thomas Lee, tunnetaan paremmin nimellä Alan Smithy, mutta tässä vaiheessa herran nimi oli jo sen verran, voisinko sanoa, että populaarin tuntema, koska oli tullut tämä Alan Smithy-elokuvaakin ja näin päin pois, joka ironisesti sekin joutui ohjaajansa Alan Smith-haamaksi. Joo, eli kerropa nopeasti, mitä tämä tarkoittaa. Tämähän on siis kuuluisa Hollywood-pseudonymi ihmiselle, joka haluaa vetää nimensä pois tekemästään elokuvasta, että ei seiso valmiin teoksen takana. Joo. Don Siegel tämän minun mielestäni aikanaan on lanseerannut, oliko Jinxed-nimisessä elokuvassa, ellei väärin muista, korjatkaa jos olen väärässä, mutta sitä myöten Alan Smithen taakse on tosiaan piiloutunut milloin ketäkin isoja nimiä. David Lynch on ollut, Paul Verhoeven on ollut, onhan näitä. Ja tässä sitten tosiaan tässä kohtaa Walter Hill. Mutta myös muitakin ohjaajia oli siinä. Tässä elokuvassa tosiaan. Tässähän on, pitemmittä puheitta siihen pisteeseen. Tässä elokuvassa on taustalla aivan järjetön tuotantohelvetti. Siis aivan semmoinen, että siitä löytyy sivukaupalla storia. Kaikilla on vähän omat versiot ja näin päin pois. Mutta lyhyt versio suurin piirtein menee näin, että australialainen ohjaaja Jeffrey Wright, joka on ohjannut Romper-Stomperin, tämän Russell Crowen uusnatsi-elokuvan, niin hän on ollut, se on aika hyvä leffa, Ja hän olisi alun perin ollut tämän ohjaaja. Ja ennen kuin elokuva on päätynyt kuvauksiin asti, niin on mennyt sukset niin pahasti ristiin tuotantoyhtiön kanssa, että on lähdetty kävelemään tai potkittu kävelemään, ihan sama kummalta kysyy. Ja Walter Hill on siinä vaiheessa palkattu mestoille, että sulla on niin kuin 2 kuukautta aikaa käsikirjoittaa leffa uusiksi, esivalmistella se ja sen jälkeen helvetinmoisella kiireaikataululla kuvata purkkiin ennen kuin kyseisen vuoden ennakoitu näyttelijöiden lakko alkaa. Eli niin kuin vaatimus on tässä ja annettu aikataulu on niin kuin tässä. Ja yllätys, no vaikka siihen on tartuttu sitten siihen haasteeseen, niin huonostihan siinä on käynyt. Ja loppujen lopuksi tuotantoyhtiö on sitten test-screenannut elokuvasta jonkun todella raakille leikkauksen. Ja Walter Hill on protestoinut sitä, että ette saatana näytä sitä, että siitä puuttuu vielä puolet siitä filmistä. Ja
tosiaan niin tässä vaiheessa Hill on sitten potkittu veke kautta lähtenyt kävelemään taas kerran kummalta osapuolta kysyt. Ja painajainen Elm Streetillä 2 elokuvasta tuttu Jack Shoulder, myös alkuperäinen Alone in the Dark-elokuvan Ja ohjaaja. The Hidden. Totta, Hitteniä ei pidä unohtaa. Niin hänet on sitten tosiaan, hän on ollut alun perin myöskin puheissa ohjaajaksi. Nyt hänet sitten palkattiin siihen korvaamaan Walter Hilliä. Ja suuri ironiahan tässä on se, että yksi syy, miksi Walter Hill lähti kävelemään, oli se, että hän vaati, että tähän elokuvaan pitää saada kuvata lisää materiaalia. Ja tuotantoyhtiö kieltäytyi tästä, mutta kun ne palkkasivat Shoulderin, niin sitten ne antoi sille ensimmäisenä rahaa, että kuvaapa lisää materiaalia. Ja lopputuloksena meillä on tosiaan elokuva, jota on suunnitellut 2 ohjaajaa, kuvannut 2 eri ohjaajaa. Ja tosiaan siinä vaiheessa menee Shoulderin kanssa sukset ristiin ja se potkitaan veke ja palkataan Walter Hill takaisin. Ja Walter Hill yrittää epätoivoisesti saada sitä sotkua jollakin tavalla kasaan siitä, mutta ei saa rahaa uusiin kuvauksiin. Ja loppujen lopuksi taas hänet potkitaan pois produktiosta. Ja viimeisenä oljenkortena tässä vaiheessa tuotanto on niinku kulunut silleen, sitä on venynyt aivan järjettömästi yli. Tämä näyttelijöiden lakko on peruttu ja kaikki, että nyt se on niinku vaan, sulla on vaan kasa sekasotkua tässä, mitä ei niinku saa millään järkevällä tavalla kursittua kasaan. Niin viimeisenä oljenkortena sitten tosiaan on palkattu Francis Ford Coppola kaikista ihmisistä leikkaamaan tämä elokuva semmoiseen kuosiin, että tämä pitäisi niinku saada julkaistua. Ja Coppola on tosiaan sitten yrittänyt siinä leikkauksessa omien sanojensa mukaan tosiaan noudattaa Walter Hillin visiota. Ja loppujen lopuksi, kun hän on saanut siitä jonkun version leikattua kasaan, niin tuotantoyhtiö on sen jälkeen saksinut elokuvaa uusiksi. Lisännyt sinne muun muassa aika paljon voice-overia selittämään, että mitä nyt tapahtuu, ekspositiota eksposition päälle. It's a goddamn mess. Että niin kuin jos jaksoit siis, tänne asti kuunnella, niin voi. Siis niin kuin joo, tätä kun kuuntelee, niin on suoranainen ihme, että tämä on valmistunut. Ja siis se kuitenkin valmistui loppujen lopuksi sitten 2000 vuonna. Kyllä. Ja tässähän näyttelee varsin vakuuttava kavalkaadi näyttelijöitä. James Spader ja Angela Bassett sitten. Ja suoraan pääosissa. Robin Tunney on siinä, onko yhdessä ensimmäistä isommista rooleistansa. Ja Lou Diamond Phillips. Vanha kunnon on siellä. Vanha kunnon, joo. Ja tämähän on hyvin suorasukainen tarina siis tästä pelastusavaruusaluksesta, tämmönen, joka saa radiosignaalin sitten jostain toisesta, en mä tiedä, aurinkokunnasta tai jostain. Siis sehän oli satojen vuosien päässä, että se tosiaan lyhyestä versi kaunis tulee hätäkutsu. Joo, ja ne menee sitten soittamaan madonreikäjärjestelmänä sitten, se semmoinen warp drive. Josta tulikin mieleeni, että elokuvan ensimmäinen uhri Robert Forster nähdään myös filmissä. Robert Forster on siinä ja sitten ne siirtyy sinne ja Robert Forsteri kuolee, joka oli aluksen kapteeni ja näin ollen sitten James Spader joutuu sitten ottamaan komennon tässä aluksessa. Haltuun, kyllä. Ja sieltä löytyy sitten semmoinen Rogue Moon, semmoinen harhautunut kuu, jossa on noin kaivostukikohta. Ja sitten se on lähellä semmoista sinistä jättiläistä, eli semmoinen suuri tähti, mikä on sitten niin kuin just about to burst tai jotain semmoista. Mutta niin kuin kaiken takana sitten on se, että sieltä löytyy semmoinen äijä, joka on vähän tämmöinen salaporinen äijä sitten. Tämä hätäsignaalin lähettäjä. Niin, joka väittää olevansa, että sanottiin yhden äijän poika. Niin kuin se sanoikin, että se oli hänen signaalinsa, että te tuutte tänne auttaa. Ja niillä on ollut sen isän kanssa sitten Angela Bassettin kanssa juttua tällä. Ja mielenkiintoinen asetelma siis, että semmoinen science fiction tarina, mikä niinku, ei oikein tiedä, niinku, jossain vaiheessa tulee sellainen, että okei, mä en oikein tiedä, että mihin tää on niinku menossa. Kyllä. Sitten. Joo. Ja kaiken takana on sitten semmoinen alien-artifakti, jota ne yrittää sitten saada, joka niinku tuntuu hypnotisoivan ihmisiä. Ja se antaa sitten nuoruuden energiaa ja kaikkea tämmöistä, ja siitä tulee lopulta niinku supernova sitten. Niinku, kyllä. Joo. Eli mun mielestä tämä elokuva on kyllä niinku mielenkiintoisimmalla silloin siinä puolessa välissä. On. Kyllä. Siinä näkyy se, että nyt siinä on niinku se pitkä pätkä, mitä on oikeasti yhdenjaksoisesti kuvattu ja ohjattu, että nyt niinku tiedetään, mitä ollaan tekemässä. Joo, ja siinä on niinku tulee niinku miellyttävästi semmoinen psykologinen jännite siinä, että kun ei oikein tiedetä who's who, niinku, kuka tämä jätkä nyt on ja mitä se nyt oikein haluaa ja mikä tämä niinku mystinen laite on siinä tällä. Mutta sitten se vähän niinku latistuu kohti loppua, kun siitä tulee se semmoinen taas tämmöinen niinku action-filmi, että siellä juostaan
ympäri alusta ja vittu meissä sinne niinku, tiedätkö, avataan tää niinku, tiedätkö, tää niinku ovi siitä, se lentää avaruuteen ja tällä. Että nyt pitää taistella niin. Sillä. Vähän niinku semmonen, tiedätkö, vähän niinku Alien, paitsi että niinku... No toimintaleffana. Die Hard Alien. Niin, vähän niin. niin. Ja huomaa kyllä, että tätä on ollut monta kokkia niinku hämmentämässä tätä soppaa nimittäin. Varsinkin siinä alussa niinku, tuntuu, että tämä rytmi on niinku vähän hakusessa. Ihan sekaali, joo. Joo. Ja niinku, ehkä sellaista loppua kohti muutettu sillä, siinäkin on varmaan niinku, tiedätkö, haettu ehkä semmoista niinku enemmän action-pitosta. Joo, ja siis... Vaikea sanoa, minkälainen se alkuperäinen visio tässä on ollut sitten. Joo, no sepä se, että siis jos katsoo tämä elokuva eikä lue yhtään sitä, että mitä tosiaan tekstiä internetin ihmemaailmassa on raportoitu asiasta ja tälleen, niin siitä on tosi vaikea ottaa tosiaan selkoa, että mikä se alkuperäinen motiivi kautta visio on ollut, mitä tässä on lähdetty tekemään. Mutta sitten kun sitä lukee vähän se, että mitkä ne Hillin suunnitelmat oli ja näin päin pois, niin tässä on haettu alun perin semmoista vähän niin kuin Event Horizon kohtaa Polanskin veitsi vedessä meiningin, että siinä tulee, se kuulostaa aika mielenkiintoiselta kombinaatiolta, mutta siinä on ne elementit on selkeästi nähtävissä ja se, että me laitetaan tosiaan Alienin kirjoittaja kautta tuottaja Walter Hill tosiaan sitten ohjaamaan tämä koko homma, niin tässä näkee samoja teemoja todella raskaasti, että tässä on niinku ilmeisesti haettu tämmöistä niinku avaruus ihan oikeasti kauhuelokuvaa, eikä tämmöistä räiskitehostetoimintaa, myllytystä ja niin edes poispäin, mutta siihen se sitten on ajautunut ja tämähän tosiaan suunniteltiin yllärin pylläri PG-13 elokuvaksi ja sitten kun Hilli kuvasi sen R-reitettinä alastomuksineen päivineen, niin tosiaan sitten sakset ovat senkin jälkeen vielä sitten viuhuneet ja näin päin pois. Joo, tässä DVD, mikä me Juha-Matilta saatiin, niin tässä on R-rated versio sitten. Että mun mielestä siinä ei ole mitään niin semmoista, mikä olisi R-ratin aiheuttanut muuta kuin alastomuutta muutamassa kohtaa. Niin. Tässä kyllä lukee, että tässä on 20 minuuttia poistettuja kohtauksia ja vaihtoehtoinen loppu. Niitä me ei katsottu, mutta kuulostaa mielenkiintoiselta. Että niin kuin, mitä siellä sitten saattaa olla. Ja tämä niin kuin tuntuu tosi ei Walter Hillmäiselle elokuvalle, mutta se voi johtua siitä, että tätä on ollut monta tyyppiä tekemässä. Kyllä. Mutta toisaalta taas tämä ei ole kyllä niin kuin Walter Hillin omilta genreä kyllä tämä tämmöinen science fiction. Ainakaan ohjaajana. Ei mun mielestä kyllä. Mutta niin kuin, siis sen jälkeen kun mä oon kaikki tää sanottu, niin ei tää mun mielestä huono filmi on missään. Ei tää paskaa. Ei todellakaan. Niin, siis, en mä tätä mihinkään seipään nokkaan nostaisi kadotettuna helmenä tai mitään tämmöistä, siis, mutta... Tässä on hyvät näyttelijät, kautta linjan hyvät näyttelijäsuoritukset, James Spader ja kukahan tää nuori jätkä oli tässä, onko se tää Peter Facknell vai Robert, mä en tiedä kuka se oli, se ei ollut mulla yhtään. Facinelli, mikä se oli, joku semmonen se oli. Peter Facinelli, olisiko se? Niin. Ja tehosteet on tosi hyvät. Just tämmöistä 90-luvun lopun, niin tiedätkö, semmoista, että kaikki ei ole tehty vielä CGI-llä. Sitä on epäilemättä tehostettu paljon kaiken näköisellä computer generated effect, mutta niin kuin, huomaat, että ne on niin kuin pianoismallilla tehty. Niin kuin on joo, siis se ehkä tämä niin CGI näkyy pahiten Gore-kohtauksissa ja sitten tyyli alussa, kun näkyy alaston James Spader kellumassa avaruudessa, se on CGI-llä tehty ja tälle, että kyllä siinä vähän sitä muovinukkemaisuutta on, mutta ei silleen niin kuin vitutukseen asti. Ja myöskin siis niinku tää niinku kaikki niinku tää production design niinku, elikkä siis niinku kaikki lavasteet, kaikki nämä välineet mitä ne käyttää. Kyllä. Tää on tosi uskottava. Ja mä tykkään siitä tää avaruusaluksen, siis sellainen niinku missä sanotaan niinku modernin näköinen, mutta tumma. Että tää ei ole niinku semmoinen alienin tyylinen, niin teeksä enemmän niinku ränsistynyt rahtialus, vaan tää on ihan niinku mun mielestä pakasta vedetty, mutta siellä silti niinku tämmönen valaistus on niinku tumma ja kaiken kaikkiaan niinku hyvin tyylikkäästi tehty elokuva. Joo, siis sillä ylipäätään avaruusaluksella, tämmöisissä elokuvissahan, jotka tapahtuu yhden ison avaruusaluksen sisällä, niin yksi semmoinen hirveän tärkeä elementtihan on se, että sillä aluksella pitää olla persoonallisuus. Tämä pääsee sitä suuntaa kohden. Se ei lunasta täysillä sitä, mutta kyllä se, niin kuin se ympäristö alkaa näyttää siltä, että tämä ei apinoi nyt muita elokuvia. Tämä ei yritä olla Alienin Nostromo tai mikään tämmöinen, mutta siis se että se on kumminkin niin
Se on uskottava. Se on hyvin uskottava ja silleensä persoonallinen. Plus, että aluksi sen tietokone oli rakastunut yhteen näistä. Niin, kummallinen siis idea. Tässä on hirveän paljon tämmöisiä hyviä hahmoyksityiskohtia. Se just tämä, että se tietokone on rakastunut siihen, koska se on opettanut sen rakastumaan siihen, koska se on yksinäinen avaruudessa. Joo, ja siis niinku toi on kans niinku kummallinen se loppu. Ei nyt mennä spoilereihin, mutta siis tässä niinku onnellinen loppu tässä. Niin, siis okei, niinku sanotaan näitä ne hahmot vaihtaa osittain geenejä ja sit vielä, hei muuten by the way, te saatte muuten lapsen vielä. Ai jaa, kiva juttu. Hei, siistiä. Joo, ja siis tää on just sitä jälkeenpäin lisättyä ekspositiota, että siis se, niinku se on niin kivuliaan Ihan selkeätä, kun siinä olla ja vaan voi. Ihan varmasti kyllä joo. Mutta niin kun, siis mä oon melkein varma, että mä oon nähnyt tän aikanaan elokuvateattereissa, että siis katsoin oikein tosta sitä varten. Niin tää on ollut 2000 vuonna niin jopa Suomessa elokuvateatterissa, niin melkein varmaan Hervannan Kinolassa tuli tää katsottua kyllä. Mutta sen jälkeen en ole nähnyt. Mutta oli tosi kiva kyllä nähdä tää uudestaan ja sä et ollut ikinä nähnyt. Mä en ollut nähnyt, tää oli ensimmäinen kerta ja tosiaan on kyllä ihan vakavalla naamalla sanottava, että jos tämmönen nyt kävelisi joku kaunis päivä vastaan järkevällä hinnalla silleen pienellä vaivalla, niin en mä näkisi mitään syytä, miksi se niinku hilkeräilijänä tuommoista hyllyä niin ostaisi. Okei, ei todellakaan ole Hillin niin kuin parhaimmasta päästä, ei edes keskiverroimmasta päästä, mutta ei ole sieltä huonoimmastakaan. Ei klassikko missään mittapuulla, mutta ei todellakaan huonommasta päästä. Ja 90-luvulla näitä tuli kauheasti, just niin kuin Event Horizon 97, ja sitten tuli se Spere tuli, ja näitä tuli tosi monta. Ja siis kyllä ei, vaikka tää on saanut paljon paskaa ja se, niin monet ihmiset niin on varmaan niin tuominnut tämän ennen kuin edes näkee tätä, niin ei tää mun mielestä niin ollenkaan ansaitte semmoista auraa ympärille, että tää olisi jotenkin niin vittu maailman huonoin elokuva. Ei todellakaan. Monta kertaa naureskelin tuota leffaa katsoessa, että jos tämä oli niin kuin 90-luvun mittapuulla huonointa mitä löytyy, niin voi pojat, siis asiat oli aika paljon paremmin. Joo, siis tää on varmaan about parempia kuin 99% 2020-luvulla tehdyistä leffoista. No suurin piirtein. Varsinkin jos puhutaan science fiction, fantasia-hommista. Vaikka tämä on niinku tämmöinen jumbled mess ja niin edes poispäin. Täällä on silti tämän kaiken alla on ihan oikea elokuva jossakin. Ja sieltä on saatu pelastettua kumminkin tosi hyviä, isoja ja pieniä elementtejä. Eli niin kyllä täällä mutta saa niin jonkun asteisen suosituksen kuitenkin. Just. Ja siis mikä tärkeintä, tässä on sielua. Tässä on sielua. Puolitoista tuntia ei tuntunut 3 tunnilta. Joo, mutta sanotaan näin, että siis mä oon vähän kahvailla, onko tää 3 vai 3,5 tähteä? Mä sanon vähän silleen tietyllä tavalla alakanttiin, että 2,5. Joo. 2,5 sille, että mä annan kumminkin siinä mielessä suosituksen, että tää on loppujen lopuksi kaikesta tästä hehkutuksesta huolimatta, niin tää on loppujen lopuksi aika keskitasoinen elokuva silleensä kaikkinensa, mutta tää on kumminkin äärimmäisen mielenkiintoinen tämmöisenä reliikkinä ja artefaktina, niin siinä suhteessa 2,5-3, mutta silti suosituksena, että kannattaa tsiikata, jos vastaan kävelee. Joo, mutta science fictionin ystävälle, niin kyllä mä sanon 3 tähteä. Ehkä jopa hyvänä päivänä vielä enemmänkin. Täytyy kyllä katsoa ne poistetut kohtaukset. Toisenlainen loppu sitten. Tänä iltana katsoimme sitten myös toisen elokuvan, hieno elokuva, Mickey Rourken tähdittämä Johnny Handsome. Mikäs tää suomeksi? Kasvoton, joo. Handsome, kasvoton. Joo, vuodelta 1989, ja tää nyt on vähän perinteisempää Hilliä sitten. Että, juurikin näin. Joo, ja tässä on kyseessä Imprintin australialainen Blu-ray, joka Jereltä tuli tämä boksi sitten. Että, se on hieno. Se on hieno boksi, kuulkaa. Siinä on 6 Hilli-leffa, Hard Times, The Driver, Long Riders, Extreme Prejudice, Johnny Handsome ja sitten Broken Trail, joka ei siis ole leffa, vaan se on se sarja. Mutta joo, tästä tosiaan oli tosi kauan aikaa, kun on viimeksi katsonut Johnny Handsome. Ja nyt sitten oli taas jälleen kerran mukava nähdä tää uudestaan. Eli näin niin kuin lyhykäisyydessään, eli toi Mickey Rourke näyttelee Johnny Handsomea tituleerista hahmoa, joka sitten on saanut liikanimensä siitä, että hän on kasvoiltaan epämuodostunut, vähän tämmöinen niin kuin elefanttimies sitten. Ja hän on myös paatunut rikollinen sitten, että yhdessä sitten vähän sen mentorinsa kanssa, niin se on lyöttäytynyt tämmöiseen rikollisjengiin sitten, joka tekee alussa, että onko tämä joku tämmöinen kolikkokauppa tai joku tämmöinen? Joo, siis tämmöisen numismaatikkokaupan ryöstö, että keräilykolikoita ja näin päin pois. Ja siinä oli just joku tämmöinen homma, että
tämä Johnny Handsomin isoveli kautta mentorihahmo on pahoissa veloissa ja se tarvii Johnin apua, että se pystyy vetämään tämän keikan. Ja sitten ne lyöttäytyvät tosiaan Lance Henriksenin ja Ellen Barkinin näyttelemän limanuljaska kaksikon kanssa tekemään tämän ryöstön. Ja sittenhän rupeaa tapahtumaan. Kyllä, joo, että siis tää kuolee tää mentori, isoveli ja sitten Johnny Handsom joutuu lusimaan siitä. Kyllä. Mutta onnekseen sitten siellä on semmonen, no okei se ei ole onnekasta, se on Morgan Freemanin näyttönä tosi kova badass seriffi sitten, tai tämmönen jonkin sortin joka tuntee Johnin ja tietää hänen joo, se retku kyllä varmasti retkahtaa taas rikollisuuden polulla. Retku kyllä retkahtaa. Mutta myös on tää Forest Whitakerin näyttelemä tämmönen tohtorismies sitten, joka tarjoaa tämmöistä mahdollisuutta, että heillä on tämmöinen ohjelma, että ne on epämuodostuneita ihmisiä niin pistetään plastiikkakirurgiaan. Joo, tämä teoria tämän ohjelman takana on se juuri, että ihmiset, joilla on niin selkeästi joku tämmöinen fyysinen puoli, joka on aiheuttanut heille vastoinkäymiset elämässä, niin kuin esimerkiksi tässäkin teorisoidaan, että Johnin epämuodostuma tulee siitä, että hän on narkomaani äidinpoika ja kaikkea muuta tämmöistä vastaavaa, että jos annetaan yhden kerran ihmiselle eläissään, joka on tottunut pelkkään niin kuin paskaa, niin semmoinen kunnollinen mahdollisuus, niin se älyää sen psykologisesti lähteä rakentamaan itselleen parempaa elämää ja täten muuttua yhteiskunnan toimivaksi pykäläksi. Ja siitäpä tämä sitten tieteellinen koe lähtee, mutta vähänpä he se tiesivät, että Johnilla on muut ajatukset mielessä. Kyllä. Eli sieltähän sitten elefantimiehen naamasta kuoriutuu tosi komea Mickey Rourke, 80-luvun lopun Mickey Rourke sitten. Ja kuuminta todellakin sitten Mickey Rourke on niin ovela tyyppi, että se sitten niin neuvottelee itseänsä ehdonalaiseen ja sitten se menee töihin otteeseen satamaan ja huomaa, että siellä on vitusti rahaa aina kun on palkkapäivä. Sitten se keksii tämmöisen juonen, että se hakee tämän vanhan jengin, niin kuin, missä on tämä Ellen Barkin ja sitten Lance Henriksen johtavat kusimulkerot on siinä, niin hommaa ne sitten, että nyt te tulkaa, koska ne ei tunnista tietenkään tätä, niin, että niin kun tehdään tää keikka ja okei, ehkä niitä ei kannata mennä sitten kauhean yksityiskohtaisesti, mitä sitten tapahtuu, mutta sanotaan, että tässä on taustalla on tämmöinen kostojuoni sitten myös. Vähän se jotakin sen tynkästä, kyllä. Joo. Ja tämäkinhän on tietyllä tavalla tämä on aika erilainen Walter Hilli, tai ainakin niin kuin ajankuvan nähden erilainen Walter Hilli. Että Kasarillahan tosiaan Hill rupesi tekemään nimenomaan ihan niin kuin toimintaleffaa, että silloin pyssyt lauloi ja meininki oli kovaa ja oli niin kuin yksi parhaita 80-luvun tämmöisiä niin kuin tosiaan yksinkertaisia, simppeleitä toimintaleffoja teki. Ja sitten yhtäkkiä sen keskellä on tämmöinen todella niin kuin hahmopohjainen ja silleen niin kuin hidastempoinen rikosdraama oikeastaan. Kyllähän tässäkin on se alun kolikkokaupan ryöstö, se on niin puhdasta kasarihilliä kuin olla ja vaan voi. Mutta sitten tulee todella pitkää pätkää, missä niin kuin paneudutaan juuri tämän hahmojen psykologiaan, niiden suhteisiin ja rakennetaan semmoista oikein niin kuin pitkää mittavaa kaarta, että mitenkä nämä hahmot sitten kun ne loppu koittaa ja lunastavat itsensä, niin sä pystyt katsoa sitä leffaa taaksepäin koko 1,5 tunnin pituudelta, että voi vittu, tää on rakennettu muuten aika tiukkaa ja tarkkaan. Jokainen yksityiskohta on niinku periaatteessa tarkoitettu ja ajateltu. Joo, ja siis mun täytyy kyllä sanoa, että niinku, siis, kuten sanottu, niin tosi kauan sitten kun on nähnyt tää, ja ehkä mielessä vähän niin kuin ollut sellainen, okei, vähän tylsä elokuva ehkä, mutta nyt kun tällään kattelin näin vähän myöhempänä ja viisaampana, niin siis Mickey Rourke tekee tän elokuvan. Ihan niin kuin hands down tosiaankin, siis se on niin kuin ilmiömäinen suoritus ja todellinen masterclass niin kuin, siis semmoista roolisuorituksesta, mikä on niin kuin hyvin vähäeleinen, mutta samalla niin kuin ihan älyttömän niin kuin rikas. Joo, ja siis siellä on niitä yksityiskohtien määriä, mitä sen miehen roolityöskentelyssä on, herran jumala. Joo, ja siis niin kuin vähän ehkä kliseistä sanoa sillä, että hän niin kuin puhumatta mitään niin kuin ilmaisee paljon enemmän kuin useimmat näyttelijät, mutta niin kuin, se on ihan totta tässä. Ja siis niin kuin, siinä ei mitään niin kuin, siis semmoista, niin kuin, että se olisi sattumalta tapahtunut, vaan siis se karisma yksinkertaisesti on niin suuri. Ja sitten kun tarvitaan semmoista niin kuin tunteikkuutta, esimerkiksi siinä kun se näkee kasvonsa ekaa kertaa, niin siis Mickey Rourke hoitaa sen homman. Niin kuin, mä en pysty ketään muuta kuvittelemaan sen ajan niin kuin, tiedätkö, Starboysta, joka voisi vetää sen kotiin noin hyvällä. Näin, että tämmöinen niin kuin
ison rahan kiiltokuvapoika, mutta semmonen, joka osaa oikeasti sit vetää ihan niin kuin satalasissa ja silti hillitysti koko ajan. Ja se, että niin kuin mun mielestä siis Mickey Rourke on tähän aikaan niin kuin at the top of his game kyllä. Parhaat vilmit on tuossa vaiheessa aika lailla tullut ja hyviä tuli vielä sen jälkeenkin, en sitä sano, mutta kyllä tässä on niin kuin aika lailla peak of the career. Mikä sun suosikki olisi Mickey Rourke elokuvista? Herran Jumala taivaassa. Siis tosiaan Angel Heart on tietysti niin kuin silleen, siinä on sekä loistava elokuva että loistava roolisuoritus, mutta yksi semmoinen, mihinkä mä palaan kerta toisensa jälkeen, on Michael Ciminon Year of the Dragon. Aivan huippu. Tähän mä sanoisin, tietysti Year of the Dragon on tosi hyvä kyllä ja Angel Heart ihan loistava kyllä, mutta yksi mihin mä aina palaan niin kuin toistuvasti vuosien jälkeen aina uudestaan on tietysti Double Team. Se on jo Ysärin loppupuolta. Siinä on jo nyrkkeilyuraa vähän takana ja kaikkea. Ja sen kyllä näkee. Anyway, ja se yksi hieno leffa muuten kanssa Mickey Rourkelta on toi Diner. Ootko nähnyt siitä? Olen. Svengienkin vauhdissa jälleen. Ja kyllä. siitä tuleekin mieleen, että Ellen Barkinhan näyttelee Dinerissa kanssa. Pitää paikkansa. Ja tästä tullaan taas asiasta niin kuin aasin siltaan siinä, että siis paitsi että Mickey Rourke on loistava, niin siis niin on kyllä supporting castikin. Siis jumalauta, just mainittu Ellen Barkin ja Lance Henriksen jumalan kautta. Se on, se on kans niinku tässä vaiheessa urallaan. Alkaa olemaan siinä niinku peak. Tämä on tiedätkö Lance Henrikseniltä ihan samanlainen roolisuoritus kuin jossakin Stone Coldissa, mutta ilman sitä vitummoista sekoilua. Joo. En sano, että se Stone Coldissa on huono asia, mutta se, että jos kuvittelee sen hahmon ja että se on niinku tosiaan hillitty ja manipuloiva ja laskelmoiva, eikä ammuskele konepistoolilla oikeustalossa, niin tässä se on melkein pukeutumista myöten. Plus sitten toinen, missä toi Lance Henriksen on pahis New Orleansissa, niin tietysti Hard Target. Todellakin Hard Target. Plus sitten unohtamatta tietenkään Morgan Freemania, joka siis tähän aikaan ei ollut vielä mikään item. Ei. Voisiko se sanoa, että se on ehkä ollut vasta voisiko Sevenin jälkeen? No siis Driving Miss Daisyhän oli niin kuin se... Se taisi tulla samoihin aikoihin. Se on samoihin aikoihin tullut. Se on se, mikä on niin kuin herättänyt huomiota, että tämmöinenkin kaveri on olemassa. En ole muuten ikinä nähnyt. Se on oikein miellyttävä hyvä leffa, mutta sitten Sevenhän on se, mikä niin kuin räjäytti pankin, nosti kynnyksen yli. Just, mutta tähän aikoihin tosiaan on ollut vielä sikäli tuntematon nimi, puolitunnettu ja tällä viisiin, mutta panostaa kyllä niin kuin joka ikiseen kohtaus. Ihan paras kohtaus on se, kun se näkee Johnny Handsomin ensimmäisen kerran leikkauksen jälkeen. Sitä kuvataan tosi pitkään, kun se vaan kävelee rinkiä, tuijottaa Mickey Rourkea, jota ei näy kuvassa, vaan se katsoo kamerasta sivuun ja tuijottaa vasta ja hokee aina pitkän tauon jälkeen aina jonkun ihmettelylause, että amazing, pitkä tauko, just fucking amazing. Bless my pitkä tauko. Bless my ass. Joo, siis mun mielestä se on ollut tosi hyvä, jos sitä ei olisi näytetty vielä Mickey Rourkea uusin kasvuinen siinä, että se olisi niinku katsoja, että näyttäkää nyt mitä se näkee tällä. Mutta tietysti jos se olisi ollut niin, me oltaisiin mistattu se hieno hahmohetki, kun se näkee itteensä niin sitä peilistä sitten. Että, kyllä. Että ehkä se on ihan oikein tehty niin kuin Walter Hillitet. Se on ollut oikea ratkaisu. Me saatiin se yksi hyvä kohtaus ja toinen, joka on melkein yhtä hyvä kohtaus. Kyllä, vähän niin kuin double the action, niin me saatiin kaksi hyvää kohtausta samasta aiheesta. Vähän niin kuin double team. Vähän niin kuin double team. Onko tämä sattuma? I don't think so. Joo, mutta siis niille, jotka ei ole nähnyt tätä katsojat, niin te ei ole varsinaisesti ehkä toimintaelokuva, siis vaikka tässä on pari isoa toimintakohtausta, mutta enemmänkin tämä on justiin niin tähän hahmodraama, missä on hienot päänäyttelijä ja hienot niin sivunäyttelijät kyllä. Ja siis siis Elizabeth McGovern unohdettiin sanoa täysin, siis tuosta Once Upon a Time in Amerikasta siis. Kyllä. Joskin vähän vanhempana tässä. Mä en kyllä muista nähneeni sitä kyllä kauheasti. 5 vuotta on Amerikan jälkeen tämä, ja kyllähän McGovern on tehnyt ihan jumalattoman määrän kamaa. Siis yksi, mistä mä itse hänet jokseenkin muistan, on tämä alkuperäinen Handmaid's Tale-elokuva. Ahaa, joo, orjattarisi. Oliko 93 tai jotain, niitä luokkia.
Joo, olisiko se vähän aikaisempi sitten? Kun... Ysäri alkupuolta, muistaakseni. Niin. Joo, tämä, siis... missä on Robert Duvallia. Joo, mä oon nähnyt sen joskus, tiedätkö, 1,000,000 vuotta sitten. Joo, ei ole hirveän yleinen elokuva, sanotaan näin päin. Joo, mutta niin kuin, siis niin kuin sanottu, hieno castingi ja siis niin kuin oikein hyvä elokuva kyllä. Ei tästä pääse mihinkään, että niin kuin, jos odottaa niin kuin jotain Last Man Standingia, tulee varmaan pettyä, mutta jos haluaa nähdä niin kuin hyvän niin kuin hahmovetoisen rikosdraaman, niin ei varmastikaan tule pettymään kyllä. Vahva suositus. Joo. Vahva suositus. Mä sanoisin, että 3,5 tähteä on niin kuin semmoinen pätee joka päivä. Sitten jos on oikein hyvä päivä, niin kutittelee vähän sitä 4 pintaa siinä, mutta pelataan varmaan päälle 3,5. Se on semmoinen aika, voisiko sanoa, että... Mä ehkä siis, mä menen 4, sanotaan heikko 4, mutta niin kun, siis edelleen mä en voi sitä mitenkään painottaa enempää, mutta siis Mickey Rourke vetää niin hyvää tässä settiä. Niin, että niin kun, siis se... Ja mä tykkään sitä ideasta, tiiäksä, että niin kun, on mies, jolle annetaan uusi mahdollisuus, tiedätkö, niin kuin, ja tässä kirjaimellisesti niin kuin hän kokee fyysisen muutoksen tässä ja saa uuden mahdollisuuden tällä. Jos tässä olisi ehkä 1 tai 2 action-kohtausta enemmän, niin tämä saattaisi olla siellä niin kuin helposti klassikko, mutta nyt se on tällainen, sanotaan näin, varovainen heikko 4 tähteä, niin kyllä. Mennään sillä. Mä olen täysin samaa mieltä aika pitkälti, sen takia nojaa varmuuden vuoksi sinne 3,5. Niin, parasta pitää varaa, ettei tule sanottua mitään niin semmoista raskautta. Joutuu vielä tilille. Ja sitten vielä viimeiseksi tähän jaksoon katselimme tämmöisen lännen elokuvan kuin The Long Riders vuodelta 1980 ja kertoo sitten Jesse James ja hänen rosvoporukansa seikkailuista. Kyllä, James Younger-jengin ryöstelyhommista. Joo, ja aika varmaan tässä on about siihen 1800-luvun puoliväliin sijoittuva vähän, siis sisällissodan jälkeen mainingeissa tapahtuva juttu, että sinänsä mielenkiintoinen aika, että niinku siellä niinku selvästi ollaan etelässä ja siellä se kapina henki vielä elää hyvin vahvasti. Elää ja voi hyvin, että sotahan oli loppuko se muistaakseni 1860-luvulla ja siitä nyt tämä heittää sitten pienen hypyn eteenpäin ja näin päin pois. Niin, että sanoisin, että 8 vuotta jotakin semmoista, kun se oli siinä. Ja tosiaan se, että Youngerit ja Jamesit ovat sodassa olleet ja varsinkin Youngereilla on hyvin vahva tämä etelän meininki vielä päällänsä ja tosiaan se on hyvin läsnä näissä niinku asenteissa, mitä hahmoilla on tässä elokuvassa ja se on jännä siinä suhteessa kumminkin, että siinä ei ruveta ottamaan niin kuin puolesta tai vastaan, ei pohjoisen eikä etelän kannalta sitä, että niin kuin minkälaista elokuvaa tässä ollaan tekemässä, vaan se on vaan niin kuin character trait. Joo, kyllä. Että se sanelee vähän näiden hahmojen motiiveja ja muuta vastaavaa, ja vaikka he ovat hyvin etelämielisiä, niin siinä ei tule näitä ei oikeastaan millään muulla tavalla se ei näy kuin tämmöisenä tietynlaisena tukahdutettuna patriotismina siinä suhteessa. Ja vihana niin kuin jenkkejä kohtaan. Niin, tässähän vähän esitetään sillä, että nämä jenkit on niin sanotusti auktoriteetteja, että ne, jotka omistaa kaiken, niin kuin pankit. Ja sitten tietysti se Pinkertons, jotka Pinkertonit, kyllä. Joo, eli Pinkertons, ne oli se semmoinen palkkasoturifirma, niin sanotusti. Vähän niin kuin palkkionmetsästäjä, yritys, agency, agentuuri, eli tosiaan Pinkertonit sitten soitettiin paikalle, kun ei meinattu saada liittovaltion lailla tyyppejä tosiaan napattua ja tuomittua ja niin edes poispäin, että aina tuli osavaltioeroavaisuuksia lain tulkinnassa ja näin päin pois, mutta koska Pinkertonit olivat sitten yksityinen firma, jotka sitten saatiin rahalla maksettua, niin tosiaan heillähän eivät ollut tämmöisiä asioita niin kuin esimerkiksi toimialueita. Joo, ja siis tosi mielenkiintoinen aihe ja siis sellainen tämä Pinkertons näin, mutta niin tämäkin siis, että tässä oli tosi kauan kun mä oon katsellut tämä hieno DVD-kansi tässä, mikä nostaa jalustalle Dennis Quaidin, joka nähdään ehkä 10 minuuttia tässä elokuvassa. Että tosiaan ei tässä varsinaisesti ole niinku semmoista niinku mitään muuta juonta kuin siis se, että niinku, James Younger-porukka niinku ryöstelee pankkeja ja junia ja sitten tämä Pinkerton sitten jahtaa. Ja tämähän sijoittuu ehkä niinku useiden vuosien niinku aikavälille kyllä. Että siis niinku näin. Tosiaan nyt tarkkaa ei tullut sitä kytättyä, että millekään aikakaudelle tämä sijoittuu, mutta tosiaan se, että tässä tämä on vähän niin kuin James Younger
jengin niin kuin saagaa silleen, että elokuva alkaa siitä, että he ovat jo olemassa, he ovat jo establisoitunut lainsuojaton joukko ja tosiaan tunnettu, pelätty, ihailtu, vihattu ja näin päin pois. Mutta sitten se alkaa vähän siitä, kun Pinkertonit laitetaan sitten siihen kehiin mukaan, että all right, että nyt ei enää niin kuin paikallinen lainvoima ei riitä näihin, jotenka lähdetään puskemaan vähän eteenpäin. Ja tässähän on hyvin vahvat Sam Peckinpah henkiset vaikutteet. On. Siis, jumalan kautta, varsinkin loppua kohden, kun tulee tämä suuri ammuskelukohtaus, niin ihan tulee elävästi hurja joukko mieleen. Siis aina niin kuin hidastuksia ja leikkaustapaa myöten niin kuin, ammutaan osumaan ja sitten leikataan johonkin muualle ja sitten jatketaan sitä hidastettua otosta siinä tällä ja leikataan ristiin näitä hidastuksia. Joo, montaasinomaisesti tätä niin kuin verilöiden. Ja plus se, että tässä on aika verisiä kohtauksia kyllä, että verta kyllä pulppua iloisesti kyllä ampuma haavoista kyllä. Joo, ja ennen kaikkea se, että tosiaan kaikki niin kuin luodin iskemät ja muut vastaavat, ne on todella ilkeämielisiä, ne on brutaaleja siinä mielessä. Ammutaan poskeen ja näyttää, kun toinen puoli räjähtää ja kaikkea tämmöistä. Tässä on niin just oikea Pekko-meininki kyllä. Meininkiä, nimenomaan. Joo, kyllä. Ja tosiaan just tämä, että tässä on hyvin vahvasti myös nimenomaan näitä samoja teemoja, mitä justiinsa hurjassa joukossa Bad Carrot and Billy the Kidissä oli, että tosiaan vanha maailma joutuu vähän väistymään uuden tieltä. Sitten on herää näitä kysymyksiä siinä, että miksi me ihannoidaan lainsuojattomia, miksi me vihataan virkavaltaa, järjestystä ja kaikkea tämmöisiä kysymyksiä heitellään ilmoille. Ja se saagamaisuus ehkä mikä tässä on, niin on hyvin, niin kuin sanoit aika hyvin, että se tämä muistuttaa todella paljon just Bad Carrot and Billy the Kidia. Just näin, mulle tuli mieleen Bad Carrot and Billy the Kid, tämmönen lyyrinen lännen tarina. Lyyrinen, tuo on hyvä sana. Tämmönen mikä niin kuin, ei välttämättä niin kuin ole kauhean juonipohjainen, vaan niin kuin nimenomaan hahmopohjainen ja hahmojen niin kuin välisten suhteiden. Niin kuin, se on niin kuin keskiössä tässä tällä lailla. Niin, tämmöinen vähän niin kuin pieni, mikrokokoinen epookki sille, että mulla itsellä tuli tosi vahvasti Michael Ciminon elokuvat mieleen, että tässä on tosiaan semmoista ajan pysähtyneisyyttä ja jäädään katsomaan hetkeä, on pitkä hääkohtaus ja kaikkea tämmöisiä vastaavia. Joo, siitä muuten, Deer Hunterista tuli mieleen kyllä. Että olisikohan Hilli nähnyt, että ei se tänään kohta, nyt tuli äsken justiin tosi hyvä filmi Kauriin metsästä ja siinä oli pitkä tämmönen. Pitääpä ottaa vähän vaikutteita. Niin, joo, ihan totta joo. Siis tää on ehkä alussa vähän semmonen niin kuin, ei oikein tiedä mihin tää oikein on menossa, kun siinä on paljon sitä niin kuin pohjustetaan näitä hahmojen suhteita, on tää hääkohtaus tällä. Mutta kyllä se sitten mun mielestä löytää sen oikein uransa, kun tulee nämä Pinkerton ja vahingossa tappaa sitten tää Jamesien ton pikkuveli. Niin. Herra Jumala. Ja siis tässähän on ihan järjettömän paljon myös tämmöistä niin kuin, mustaa huumoria siinä mielessä, että pääsääntöisesti tahallista mustaa huumoria. Että just tyyliin tämä, että Pinkertonit tulevat ensimmäistä kertaa Jesse Jamesin mutsin luokse vähän kolkuttelemaan ovelle, että missäs Jamesin pojat on, että tultiin hakemaan. Ja no ei täällä ole kuin tää 15-vuotias vähämielinen poika, että sitäkö tulitte hakemaan. Ja nämä Pinkertonit on kumminkin vakuuttuneita siitä, että täällä ne lyimyilee kuitenkin, että tullaanpas yön hämärinä tunteina nakataan savupommi ikkunasta sisään ja pelotellaan ne pihalle. No perkeleen keksintöhän räjähtää. Niin, oliko se sitosunut kerosiinikanisterin tai jotain? Jotakin tämmöistä. Niin. Ja sitten tosiaan se, että seuraavassa kohtauksessa siinä pohditaan sitä Pinkertonin keskelle, että te sitten tapoitte 15-vuotiaan vähämielisen pojan, että ainoa mitä te saitte tällä aikaan on se, että nyt niitä ääliöitä rakastetaan enemmän. Niin, te teette tosi hyvää duunia siitä, että teette näistä jätkistä sankareita kyllä. Kyllä. Ja siis niinku epäilemättä niinku, siis totuus on tarua ihmeempää, että näin varmaan on tapahtunut se oikeasti, koska niin kuin, tämä on vähän outo juttu, jos olisi keksitty tämmöinen tapahtuma, tämmöisen elokuvan, joka siis vahvasti perustuu tosi tapahtumiin ja todellisiin niin kuin, aikakautensa, niin kuin, tiedätkö, näihin, kun tämähän on varmaan hyvin niin kuin dokumentoitu tämä taka-ajo. Ja tosiaan, no sen verran mä tiedän, että kun no en nyt ole mikään ekspertti asian suhteen, mutta vähäsen on Pinkerton ekspertti ja Jesse James ekspertti. Nykyinen Lampertti, tuleva Camembert. No niin. Jonkun verran kun on tullut lueskeltua Jesse Jamesin historiaa ja niin edes pois, niin kyllä tässä on oijottu mutkia aika paljon. Ja
muun muassa sitten tosiaan, no esimerkiksi niin kuin tämä, että nämä Fordin veljekset oli kumminkin vähän enemmän mukana siinä touhussa muuta kuin vaan kävi näyttäytymässä ja näin päin pois siis ja tietäjät tietää keistä puhun. Ja tosiaan niin, mutta sitten yksityiskohtia tässä on tosi monta, mitkä mäkin niin kuin pystyn silleen sanomaan, että okei, mä oon lukenut tuon ihan, että näin on ilmeisesti tapahtunut, niin kuin se taulun suoristaminen ja sitten nämä kuuluisat viimeiset sanat ja kaikkea muuta tämmöistä, eli niin kuin on tässä jonkun verran toisin kuin esimerkiksi Pat Garrettin pelitekirissä, jossa on oijottu mutkia hyvinkin raskaasti. Niin. Mutta niin toisaalta siis tämäkin leffa niin 98 minuuttia, niin pakko semmoista on tehdä. Totta kai, ja siis niin kuin, mun mielestä tämä on juuri oikea tapa tehdä tämmöinen niin kuin saaga. Ja siis tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin elämänkerrallinen teos sitten. Siis silloin, niin kuin, hei, otetaan sieltä ne oleelliset jutut ja sitten näiden pohjalta me tehdään niin kuin tarina, jossa on kohtauksia. Eikä sitten pyritä niin kuin osuun kaikkia niin kuin merkkejä. Jokaiseen nuottiin ja sitten ei saa sitä vielä niin kuin aikaisessa koherentti elokuvaa. Just näin, joo. Joo. Ja Jesse Jamesin tarinahan on yllätys, sehän on filmatisoitu noin miljardi kertaa. Niin että tämä ei siinä mielessä, niin kuin, siinä mielessä tämä ei ole mitään uutta, vaan ihan jopa aikaisemmista, mitä itselle tulee mieleen, niin oli toi Samuel Fullerin I Shot Jesse James -elokuva, mikä käytännössä alkaa siitä, kun tämä Bob Fordi sitten tekee mitä tekee ja näin päin pois. Eli kyllä tätä on niin kuin dokumentoitu ja ruodittu aika kauan ennen tätä elokuvaa. Et siinä mielessä, no tämä oli tosiaan Keachin veljesten tuottama ja osittain käsikirjoittama, jotka näyttelee sitten Frank ja Jesse Jamesia. Niin tämä ilmeisesti haiskahtaa vähän tämmöiseltä passion projektilta ja silleensä. Ja kyllähän tässä nyt on tosiaan just se, että täällä on esimerkiksi castihän tässä on ihan huikea. No niin, tästä varmaan mistä niin tämä leffa parhaiten tunnetaan aika ehkä. Lailla, että kaikkia veljeksiä näyttelee oikeat veljekset. Kyllä. Keachin veljekset näyttelee tosiaan Stacey ja James. Sitten tosiaan Carradinen veljekset näyttelee Youngerin veljeksiä. Joo, ja Dennis ja Randy Quaidit sitten näyttelee Millsejä. Ja sanoisin vielä, kuka ne oli vielä ne? Christopher ja Nicholas. Joo, Guestin veljekset näyttelee Fordeja sitten. Eli tässä on niin ilmiselvästi vähän suunniteltu tämä homma just tämmöiseksi, että okei, tehdään nyt tämmöinen hyvä idea, mikä tuli mieleen. Sitten just se, että Ray Cooderin musat on tässä varmaan ensimmäistä kertaa Hillin kanssa, ellei väärin muista. Taitaa olla joo. Siis niin kun, eikö Warriors tullut tätä ennen? Siinä on Barry de Horizon musiikit. Kyllä. Ja oliko Ray Cooderin musat tossa? Kun mun mielestä ei ollut Driverissakaan. Niin, tai sitten tuossa, no joo, nyt en muista siis. Mietin sitä haastajaa, mutta ei varmaan. Ei kyllä tainnut olla. Niin, mutta joo, ei ole muistia. Anyway, pointtina lähinnä se, että tosiaan tähän on hirveän paljon nähty nimenomaan vaivaa siinä suhteessa, että on rakennettu tätä kokonaisuutta kameran takana ennen kuin on sitten lähdetty kuvaamaan, ja sen kyllä näkee, että tämä on hyvin tarkkaan suunniteltu ja rakennettu kokonaisuus. Ja siis se, mikä pitää myös mainita tästä, hirveän hyvin tehty siis siinä mielessä, että niin kun, paitsi että tarinan kerronta on tosi soljuvaa ja musiikit on kohdalla, että tämä on tosi hyvin kuvattu ja siis niin kun seesteisesti kuvattu ja sillain niin kun tämä näyttää aidolta. Kyllä. Kaikki ne kylät ja ne ei todellakaan näytä siltä, että ne olisi niinku elokuvakyliä. Tai sitten niinku esimerkiksi justiin tämä Jesse Jamesin ja sen perheen kämppäsi. Se näyttää sitä, että se on vanha maatalo 1800-luvulla. Niin, ihan vitun paskan näköinen meistä, mutta niinku siis siltä se varmaan on näyttänyt kyllä. Kyllä, ja siis ylipäätään se, hirveästi yksityiskohtia. Ylipäätään se, että tosiaan kun tässä on näinkin niinku profiloitunut kästi, että on tämmöisiä isoja tunnettuja nimiä ja nimenomaan tämä stikki vielä, että ne on aitoja veljeksiä ja tälleen. Sä 5 minuuttia myöhemmin sä unohdat kahtavas näyttelijöitä. Että tässä on oikeasti se immersio on todella vahva ja nämä tyypit kyllä vie homman ihan täysin kotiin. Joo, ja kukaan ei niinku kukkoile niin sanotusti, yritä olla niinku paras tai mitenkään niinku tuoda itsensä esiin, vaan kaikki siis vaikuttaa hyvin niinku sopivalta sillä että palvelevat tätä todella niinku kokonaisuutta. Kyllä. Kokonaisuus. Ja yksi, mistä pidän suunnattoman paljon tässä elokuvassa, goddammit, stuntit.
Joo. Lautaa näistä tuntia. Joo, ja siis sekin vielä pisti silmälle, että siis monethan noista on niinku siis näyttelijöiden itse tekemiä, tiedätkö? Niinku, että siis siinä kun katsottiin sitä kohtausta, missä noin Keitsin veljekset vetää hevosilla niinku sen koskee. Tai läpi. Niin vittu en mä menisi. Herra Jumala, mä en uskaltaisi mennä hevosen selkäänkään. Niin, saatikka tonne koskeen. Niin, että kosketa ei, you gotta be fucking crazy, että ota joku toinen tähän, niinku, että mä en ainakaan tee sitä. Niin. Mutta niinku pointti on se, että siis niinku, hyvin tehty, tosi immersiivinen kokemus kyllä kaiken kaikkiaan. Tämä kuuluisa Northfieldin pankkiryöstökohtaus, mikä on varmasti inspiroinut Hurjan joukon alkukohtausta ja näin päin pois, niin siinäkin tosiaan se, että kun hevosilla ratsastetaan ikkunoiden läpi ja muuta tämmöistä, niin siinä on mietitty niin hirveän tarkkaan just se, että miten se saadaan näyttämään mahdollisimman ilkeältä ja aidolta, mutta samaan aikaan todella tyylikkäältä. Se on huikea siis katsottavaa. Mä en muista toista elokuvaa, missä olisin nähnyt, että siis niin kuin elävä hevonen, ihan selvästi se ei mikään nukke, se on elävä hevonen ja useita niitä. Ne juoksee ja laukkaa ja hyppää ikkunasta läpi. Kyllä. Okei, on, mutta kun ei tunne miehen. Niin, siis varmaan niin. Mä en saa nyt päähän semmoista, mutta niin kuin, näyttää tosi hyvältä ja niin kuin, täytyy ihailla, että wow, miten se on koulutettu nämä hevoset tähän. Että kyllä. Ihan huikeata katsottavaa ja siis tosiaan pitää tietysti muistaa just se, että tuohon aikaan on kumminkin vuonna 80 on niin kuin Hollywoodissakin jo vähän niin kuin kiinnostanut se, että mitenkä niitä eläimiä kohdellaan ja tälleen, eli toisin sanoen se, että se ei ole tämmöistä italialaista rämääpäisyyttä, että siinä on ikkunalasi, ratsastat sille hevosella sen läpi piste, vaan että se on oikeasti rakennettu stuntti. Niin, ja siis voisi kuvitella, että hevonen ei tottele sua. Se ei mene niin. Että niin kuin vittu en nähnyt. Niin. Joo, mutta siis tää me katsottiin justiin tästä sama boksi kuin oli edellinen filmi, sanon toi Imprintin boksi jo. On kyllä hyvä julkaisu, saakeli tää niinku viimeisen päälle. Täällä on oikein ekstroja täynnä toinen levy sitten ja hyvä kuvanlaatu on kyllä niinku Blu-rayksi kyllä, että ei mitään valittamista kyllä, että ihan top notch kamaa. Siis oli tosi kauan, kun viimeksi on katsellut. Tää oli mun mielestä paljon parempi, mitä mä muistin kyllä nyt tällä kertaa. Tää oli siis varmaan kolmas vai neljäs kerta, kun mä itsekin näin. Ja kyllä tää paranee joka ikinen kerta. Että siitä ei pääse yli eikä ympäri. Yes. Hei, mä heitän tälle leffalle. Kyllä siis ihan solid, ehkä vähän päällekin. Vahva 4 tähteä kyllä. Mä jopa taivun sinne 4,5. Mä mietin kanssa, että pitäisikö olla niin kova jätkä, mutta niin sä oot kovempi jätkä nyt. Mä pysytään nyt kuitenkin vielä tässä 4 sitten kuitenkin. Niin, vaikka siis ihan varmasti tää tulee katsottua kyllä uudestaan, jos jonain päivänä kyllä. Että niin kuin, huomattavasti parempi kuin mitä mä muistan. Just jotenkin oli mielikuva sillä, että okei, tää on tosi hidas, mutta niin kuin, ei tää kun se pääsee käyntiin, niin ei se tosiaan ole. Ja jos se on hidas, niin se on sellainen niin kuin oikealla tavalla hidas. Joo, että tämä ei laaha tai tämä ei ole niin kuin tervanjuomista tai muuta. Joo, että siinä on oikeasti syy, että se on seesteinen ja se on tarkkaan harkittu kokonaisuus ja tyyliratkaisu, eikä suinkaan semmoinen, että hei, me emme osaa rytmittää elokuvaa. Siis ihan top notch kyllä. Ja täytyy sanoa, että kyllä Walter Hill on ottanut hyvin kyllä niin kuin mallia Pekosta, Sam Peckinpahista siis. Ja niin kuin tehnyt periaatteessa niin kuin oman niin kuin, ehkä tulkintansa niin kuin Sam Peckinpahin niin kuin näistä lännen saagoista sitten kyllä. Siinä missä sitten myöhemmin tuli tribuuttina tämä Extreme Prejudice, mikä oli selkeästi hurja joukko tribuutointia ja tällä viisi, niin tässä on ehkä vielä, tämä on totta kai tehty siis semmoisia aikaa kun Pekko on ollut vielä elossa, niin tosiaan tässä selkeästi alkaa olla semmoista oppipoika näyttää oppi-isälle, vähän niin kuin on mennyt perille. Ja sellaisenaan todella hyvä. Oikein bueno. Kyllä. Mutta hei, tässä oli tällä kertaa tämä Walter Hill-jakso kyllä, että kerro mitä sä tykkäsit näistä leffoista, mitä tänään käsiteltiin tässä jaksossa. Ja on tulossa sitten ainakin 2 vielä Hilliä. Sen verran me laskettiin, että sen verran me saadaan kyllä vielä Hill-matskua. On tulossa tosi hyvää matskua. Esimerkiksi justiin niin kuin 48 tunnista me ei olla vielä puhuttu paljon paskaakaan. Se on ainakin tulossa ja sitten tietysti Brukevillistä on nähtävissä vähän Stallone, Schwarzeneggeriä, niin isoja poikia tuntuu. Kyllä, joten pysy kanava ja kommentoi siihen alle ja me palaamme sitten taas ruutuun myöhemmin. Kiitos Jere ja kiitoksia, Ville. Kiitos sinne. Moro.